Hei juu, tässä on taas pieni juttu. Mä kävin tuolla alhaalla. Nää on apseleiden hommia, mitä mä oon täällä. Nää on tosi siistejä. Varsinkin tää itse rakennus, nää takaseinät ja nämä workbenchi, hellboardse, bannereita ja sitten nää logikammat. Darkness Navase ja Darkness taulu, Obsidian bookcase ja sitten taas toi. Ja sitten tuolla on toi... mikä toi nyt oli? Mutta tuossa on kaktustouone. No täälläpä pikkusen kamaa. Vähän keräsin lumipalloja. Tulin tuossa. Joo, täällä on sitten näitä kamoja. Kato, Eskimo. Koutti on melkein saatu. Mikäs se minä oli? Mikä siinä oli? Sitä minulle. Nää. Mikä vittu tää oli? Noniin. Se oli Raincoat Champion Banner. Mennäs takaisin. Joo, tää oli tämmönen pieni katsaus. Mitä mä oon taas tehnyt. Tässä oli. Moikka. Tää oli tämmönen